mitään. No mikä ette? Nyt on vastus kovaa, se on varmaan se ja Alasaari. Alasaari on ykköspaikka, on lunastamassa hieman niin kuin... Mitä tukijat ovat häneltä lähteneet hieman niin kuin hakemaan ja odottamaan. Kakkospaikalle Penttilä. Siinä oli jo siinä. Täytyy imasta vähän sisäänpäin, niin pysyi tähässä suunnassa. Se oli niin hiuskarvan varassa. Onneksi ei tullut tänne merkintä. Ja Paklundi kolmantena. Ja tuo numero on kyllä viimeisen päälle, jos ajatellaan Hattu Jokko syntymä vuosi. 6.9. Kyllä tuntuu hyvältä. Silloin ollaan menossa hyvään paikkaan. Välierä ykkösi. Nelospaikalla Ville Halk. Kutospaikalla Peltokorpi ja sen jälkeen Saappikalustoa Järven Jarno. Ja saa nähdä, lähteekö Alasaarella? Ei lähte. Vaasipäivillä kyllä Pettilälle mahdollisuutta. Ja onko Alasaarella jotain ongelmia? Onko hieman on levoton tuo alue? Onko vaihdepuolella jotain? Ja nyt hieman leveäksi menee Alasaari. Pystyy paikkaamaan. Pitää edelleen. Siinä kävi jo kukkuttelemassa Pettilän kimmon. Ja kokeilemassa, miltä tuntuu olla suoralla välierän kakkospaikalla. Se oli vain vaihdassa tätä mieltä Alasaari on. Ja tässä lähdössä välierän kakkoseen menee 6.7. Alasaari välierän 1.70.